Hei, mukavaa, että pääsit joulukirkkoon. Jouluun sisältyy monenlaista ihmettelyä, ja näin on aina ollut. Jo ensimmäisenä jouluna, kun tapahtui maailman suurin ihme, Jumala syntyi ihmiseksi ihmisten keskelle. Se herätti paljon ihmetystä. Paimenet säikähtivät enkeleitä, mutta sitten he lähtivät liikkeelle, tulivat katsomaan ja ihmettelemään Jeesusta. Itämaan tietäjät olivat vähän kouluja käyneet, he eivät varmaankaan säikähtäneet, mutta hekin lähtivät liikkeelle. He tulivat pitkän ja vaikean matkan takaa katsomaan koko maan ja taivaan kuningasta. Ja varmaan Joosef ja Maria, Jeesuksen äitikin, ihmettelivät kovasti, mitä tämä kaikki oikein tarkoittaa. Mutta jotta tämä meidän oma ihmettelemme pääsisi käyntiin, niin otetaan ensimmäinen laulu, jouluyö, juhlayö. Enkeli, sinä olet tullut kirkkoon. Täällä alkaa lasten ja perheiden joulukirkko. Yeah.
Kauniita kynttilöitä. Mutta mistä kuuluu noin kaunis ääni? Oletko sinäkin tullut tänne joulukirkkoon? Kyllä. Kohta syttyvät nuo adventtikynttilät. Niiden avulla voimme seurata joulun lähestymistä. Kynttilät kuuluvat jouluun. Ne tuovat lumoavaa valoaan pimeyden keskelle. Voi miten kaunis on joulukuusi. Ja kuusen latvassa kiiltää tähti. Tähdestä on myös laulu. Lauletaan se yhdessä. Sen oksilla on paljon kiiltäviä koristeita ja monia monia kynttilöitä. Tähti ja kuusi kuuluvat jouluun. Olin tuntenut ympärilläni herkullista tuoksua. Ruskeita pipareita on leivottu perheen voimin. On eri muotoisia pipareita. Kuusi. Tähti ja enkeli. Monissa perheissä leivotaan joulua varten. Hei, katsokaa. Tuolla joulukuusen alla on paljon joululahjapaketteja. Kukahan nämä joululahjapaketit tänä jouluna oikein saa? Joulun on tapana antaa paketteja. Jouluun liittyy siis antamisen ja saamisen ilo. Hei.
ihmiset saivat ensimmäisenä suurimman lahjan, Jeesuksen. Joulu on Jeesuksen syntymäjuhla. Jumala lähetti Jeesuksen maan päälle auttamaan ja pelastamaan ihmisiä. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian käskyn haltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majapaikassa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen. Kunnia on Jumalan korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisille, joita hän rakastaa. Rukoillaan. Hyvä ja ihmisiä rakastava Jumala, sinä lähetit tainaan poikasi maailmaan kaikkien kansojen iloksi. Täytä meidät ilolla ja rauhalla. Lahjoita meille ja koko maailmalle siunattu joulujuhla. Tätä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Näillä sanoilla minä, seurakunnan lastenohjaajat ja koko seurakunnan väki halutaan toivottaa teille oikein hyvää ja siunattua Jeesuksen
Kristuksen syntymäjuhlaa.